Teknologiajätti Apple on juuri julkistanut uuden mallistonsa. Uutuustuottajien ennakkotilaus on alkanut 13. syyskuuta ja toimitukset aloitetaan kuluttajille viikkoa myöhemmin 20. päivä. Uuden sukupolven iPhone 16 puhelimet tulee saataville kahtena perus- ja Pro-malleina. Suurimpia eroavaisuuksia esimerkiksi kamera. Prosessori. Joka vuosi Apple julkaisee uuden prosessorin esimerkiksi puhelimiin. Akun kesto on myös vaihteleva uusissa malleissa. Eli suurin piirtein niin sanotaan 1000–2000 milliamperiä uusissa puhelimissa. iPhone 16 puhelimen lisäksi Apple julkisti päivitetyt versiot myös Apple Watch-älykelloista sekä AirPods-kuulokkeista. Applen oma julkistamistilaisuus on tullut isoksi osaksi heidän markkinointiaan ja se kerääkin hurjasti suosiota. Esimerkiksi Applen julkaisutilaisuus niin on hyvin laaja koko maailmalla. Eli itse yksityishenkilöt niin seuraavat niin kuin livenä esimerkiksi tässä syyskuun alussa niin Applen tuotejulkkareita. Apple-tuoteperhe on kuluttajien keskuudessa noussut hurjaan suosioon ja moni ei suostu enää muun valmistajan tuotteita tai käyttöjärjestelmiä käyttämään. En mä kyllä voisi harkita mitään muuta kuin Applea, että aina on ollut niin paljon Applen tuotteita. Joo, kyllähän löytyy puhelimet ja kellot ja koneet ja kuulokkeet tällaisia. Niin mä katsoin sitä uutta mallistoa, että kyllä siellä oli kiinnostavia tuotteita, niin varmaan käyn ainakin puhelimen vaihtamassa uusimpaa.